Terve, ollaan täällä Piraattien toimitilassa puhumassa vähän sote-asioista. Mä oon Ahto Apajalahti ja on Helsingin Piraattien puheenjohtaja ja sosiaali- ja terveyslautakunnan varajäsen. Ja terve vaan kaikille, mä oon Leo Bergman, mä oon Liberaalien Helsingin varapuheenjohtaja ja sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsen. Ahdon kanssa yhteistyössä tehty näitä juttuja tässä nyt kohta vuoden verran. Yes, ja meinattiin nyt vähän, on käsitelty täällä huomista sosiaali- ja terveyslautakunnan kokousta, niin meillä annettiin nyt vähän puhua, että mitä siellä on tulossa käsittelyyn ja mitä jännää lautakunnassa tapahtuu huomenna. Tämä nyt itse asiassa huomenna ei ole mikään ihan kauhean laaja kokous. Joo, eiköhän päästä ennen yötä pois sieltä. Joo. No ensinnäkin siellä tulee tuommoinen lastensuojelun ympärivuorokautisen hoidon hankinta. Tilannekatsaus. Joo, siinä on tosiaan tilanne nyt se, että Helsinki on käyttänyt semmoisia puitesopimuksia lastensuojelussa ja huostaanotossa erityisesti. Ja ne puitesopimukset ovat olleet vähän heikkoja, että ne ei ole kattanut kaikkia palveluita, mitä meillä on ollut, tai palvelutarpeita, joita on ollut. Ja sen takia on jouduttu ostaa suorahankintana monesti, mikä on sitten niin kuin taloudellisesti ehkä hölmöä ja toisaalta ei ehkä niin kuin voida laatuakaan seurata samalla tavalla kuin jos ne olisi niin kuin puitesopimuksen alla. Niin nyt on tarkoituksena sitten tehdä ne puitesopimukset sellaisiksi, että ne kattaisi paremmin näitä palveluita, joita meillä on, ja että niissä olisi niin kuin parempi laadun seuranta esimerkiksi. Ja tämä on nyt samantyyppinen hankinta kuin mikä oli toi vammaispalvelujen hankinta tuossa keväällä, missä tuli julkista kriittistäkin keskustelua, niin nyt siellä pyritään tekemään sitten asioita vähän eri tavalla tällä kertaa, kun valtakunnassakin vähän meni, tai todettiin, että oli tiettyjä ongelmia tässä hommassa, ja sitä nyt sitten pyritään parantamaan. Joo, esimerkiksi siellä on niin kuin viestintää, pyritään kiinnittämään ehkä vähän enemmän huomiota, ettei siitä ehkä vedä sellaisia johtopäätöksiä, mitkä olisi vääriä, tai sitten toisaalta taas niin kuin palvelun käyttäjien niin kuin osallistaminen niissä palvelun niin kuin, kriteerien määrittämisessä, niin sitä pyritään parantamaan. Mutta sitä pitää kyllä niin kuin olla tarkkana, että sitten kanssa hoidetaan niin kuin ollaan mainostettu täällä. Joo. Mutta näin tämäkin keskustelu, mikä tässä oli ja muuta näistä vammaispalveluhankinnoista keväällä, niin se tosiaan vaikuttaa nyt siihen, että niitä kokemuksia, mitä siitä tuli, niin mietitään nyt sitten, yritetään ottaa huomioon lastensuojelun ympärivuorokautisen hoidon hankinnassa. Siinä mielessä niin kuin konkreettisia asioita ja edistysaskelia tapahtuu. No sitten toinen, mikä sille käsitellään, Helsingin kotouttamisohjelma, sen niin kuin sote-toimialan osuus siitä, eli kyse on maahanmuuttajien kotouttamistoimenpiteistä, ja siihen siitä oli keskusteltu jo viime kerralla, ja siihen sitten tuli jotain muutoksia. Joo, siellä on oikeastaan keskusteltu siitä sellainen periaatteellinen teema, että kuinka paljon maahanmuuttajien palveluja pitäisi eriyttää valtaväestön palveluista, että pitäisikö olla silleen, että meillä on niin kuin ihan erilliset striimit periaatteessa maahanmuuttajille, jotka ovat kotoutumassa, kuin niin kuin mitä valtaväestöllä on, vai miten pitäisikö sitten jo valmiiksi integroida ihmiset niin kuin tähän niin kuin valtaväestön palveluihin. Ja sinne ollaan nyt lisätty mun mielestä ihan hyvä lisäys semmoinen, että niin kuin pyritään siihen, että integroidaan ihmiset jo niin kuin lähtökohtaisesti heti alussa niin kuin näihin valtaväestön palveluihin, ja sitten niin kuin sinänsä ei tule semmoista niin kuin kahta periaatteessa yhteiskuntaluokkaa. Hmm. Mutta toisaalta taas sitten on jo hyvä niin kuin erityistarpeessa oleville ihmisille, niin pitää tietenkin kohdentaa erillisiä palveluita. Esimerkiksi jos puhutaan vaikka kielikoulutuksista, niin niitä on ihan hyvä kohdentaa sitten niin kuin siinä rinnalla niin kuin niiden peruspalveluiden päälle. Ja se on mun mielestä ihan hyvä periaate kanssa. Joo, on samaa mieltä tuosta, että ihan hyvä se lähtökohta, että ei tehdä kahden luokan kansalaisia tai niin kuin asiakkaita, että maahanmuuttajataustaiset ja maahanmuuttajat saa samat lähtökohtaisesti samojen palvelujen piirissä kuin kaikki muutkin. Sitten toinen on yhden valtuustoaloite Hurstin ruoka-avun eli leipäjonojen resurssoinnista ja resurssoinnin lisäämisestä, niin tämähän nyt liittyy siihen, että tästä on keskusteltu yleisemminkin viime kuukausina ja on lähdetty kehittämään sitä ruoka-apua yleensäkin sillä tavalla, että se olisi
että on todettu, että se on vähän ikävää sellainen asia, että ihmiset joutuu jonottamaan jossain ulkona pakkasessa sitä ruoka-apua, että pyritään kehittämään siitä toiminnasta sellaista, että siellä on esimerkiksi sosiaalityöntekijöitä paikalla ja näin poispäin, että se tukee enemmän pääsyä palveluiden piiriin ja näin poispäin. Ja nyt näitä, lähdetään nyt katsomaan tätä ruoka-avun kehittämistä sitten silleen yleisenä projektina, tai on jo lähdetty, ja siitä tulee myöhemmin selvityksiä. Että siinä mielessä tämä aloite on saanut huomiota. Joo, aloitteessahan siis haluttaisiin lisää rahaa tuohon budjettiin verrattuna, joka päätettiin siis viime vuonna, mutta sitä ollaan nyt sitten niin kuin tässä suuremmassa kokonaisuudessa mietitty, että miten se pitäisi hoitaa tämä ruoka-apu. Ja sitten sitä katsotaan huomenna, että miten se sitten tulee. Mutta että virkamiehet vakuuttavat, että yhteistyössä ollaan koko ajan Hurstin niin toiminnan kanssa, että näin. Ja sitten yksi vielä, mikä tuolla huomenna käsittelyssä on tämmöinen valtuustoaloite saattohoidon ja niin sanotun palliatiivisen hoidon parantamisesta. Ja se on myös semmoinen, mikä on herättänyt paljon keskustelua viime aikoina. Osittain se kytkeytyy tähän eutanasiakeskusteluun, että jotkuthan näkee saattohoidon kehittämisen suorastaan vaihtoehtona eutanasialle. Itse en kyllä taas ole sitä mieltä, että mä kannatan kyllä jonkunlaista eutanasialainsäädäntöä, mutta joka tapauksessa riippumatta siitä, niin saattohoitoa myös pitää kehittää. Ja tässä nyt erityisesti on kyse psykososiaalisesta tuesta saattohoidossa oleville ja sen parantamisesta. Joo, tässä on kyse nimenomaan sitä, että kotisairaanhoidossa oleville potilaille kohdennettaisiin enemmän psykososiaalista tukea. Ja siinä sen periaatteen kannalla olen. Katsotaan vähän näitä niin kuin yksityiskohtia sitten huomenna, että mitä siitä tulee. Mutta niin kuin ihan hyvä periaate mun mielestä. Mä oon kanssa samaa mieltä sitä, että nämä eutanasiakysymykset ei ole sinänsä, niin kuin, ne ei sulje pois. Tai ne ei ole ehkä niin kuin, se ei ole mikään dilemma, että joko tai eutanasia tai palliatiivinen hoito. Että sinänsä molempia pitää kehittää. Yes. No tällaisia tulossa huomenna käsittelyyn ja yritämme nyt tässä tehdä jatkossa säännöllisesti tällaisia sote-lautakunta-aiheisia videoita, että päästään vähän tälleen pikaisesti ja toivottavasti mahdollisimman yleistäjuisesti kertomaan, että mitä asioita sieltä käsitellään ja mitä me liberaalipiraattiyhteistyöllä siellä saadaan aikaan. Kiitoksia.